Laitetaan se. Tai paljon mä laitan Bearg-virheeksi. Paljon Bearg-virhe, kuinka monta tässä saa olla? Mä laitan 0-0-5. Okei, okay. Asiakunnassa. Bearg-virhe. Onko siinä nyt se magnetometri? On. Update interval 100 millisekuntia ja nyt te uusi Bearg. Tällä hetkellä 105, nyt laitetaan 115. Nyt se voi tehdä jotain ihan pitupilliä. Noin. Se menee suuntaan 115. Sitten BE 150. Loistavaa. Ei, saatana. Se on siinä. Koodi toimii, kun vene olisi ollut kondiksessa. Käännä 108 asti. Mä en tiedä yhtään minne suuntaan. Mä en tiedä, missä 340 pearingi. Mä laitoin sen menemään sinne. Se ei välttämättä löydy sellaista pearingia täältä. Oli BE 110 löytyy. Peso. Jumitti. Mitä kovasti se langat on vielä?